No niin, morjesta vaan. Tehdään taas pitkästä aikaa olutkatsausvideo. Eli tämmönen olisi nyt tällä kertaa tämmönen ranskalainen tuote. Gallia. Ja oluen nimi on Piton Noir. Ja koska en osaa ranskaa, niin en edes yritäkään lausua sitä oikein. Ja aika vahvaa on, niin kuin näkyy. Ja tämä on siis hapan olutta tyyliltään. Alkon valikoimasta totta kai. Ja väriltään tuommoista tummanpunasta, vähän utuista. Kun avasin tuon pullon, niin kuohu yli. Lorahti vähän sen, eli hiilihappoa on aika paljon. Niin pullossa kuin tässä oluessa itsessäänkin. Ja vaahtosi kohtalaisen paljon, mutta se vaahto laskeutui aika äkkiä pois. Tämä on erittäin semmoinen viinimäisiä piirteitä omaava olut. Täytyy sanoa. On aika hapanta, kyllä. Semmoista vähän kirpeätä. Löytyy kypsää hedelmää. Sitten marjaisuutta on aika tuntuvasti. Itelle tulee mieleen punaherukka ja varsinkin karvalo siitä marjaisesta vivahteesta. Ja varsinkin jälkimaussa on semmoista karpaloista happamuutta, vaikka ei tässä mitään karpaloa olekaan. Se on vaan semmoinen mielikuva. Ja sitten on vähän semmoista yrttimäisyyttä. Vähän hiivaakin, ei mitenkään pahasti. Suutuntuma on keskitäyteläistä tuhdimpi selvästi. Ja runsaan hiilihappoinen. Ja alkoholi peittyy tosi hyvin, ollakseen näin vahvaa. Jotakin semmoista lämmittävää tuntuu taustalla, mutta se alkoholi ei maistu ollenkaan. Se etanolisuus ei sitten tippaakaan. Se hyvin peittyy tuonne aromien alle. Joo. Kaadetaanpas loput siitä. Eli ranskan kielen taito sille siinä vielä kertauksen vuoksi. En ymmärrä hölkäsen pöläästäkään, mitä siinä lukee. Joo. Tuskin pomahtaa mitään kovin tärkeetä olla. Sanoisin avainsanat tälle oluelle. Viinimäinen ja marjaisen hapan. Sitä tämä ennen kaikkea on. Mutta ihan kiva tämmönen erilainen kokemus. Tätä voisi sanoa jopa mallasviiniksi tolleen niin kuin vitsille. Kyllä, minä annan tälle mallasviinille niin sanotusti pisteitä 74/100. Tai siis annoin jo, kun arvostelin äsken. Joo. Ihan kiva kokemus.